Hyvä. Vastakin niin. Oli heti pakko. Tämä oli hyvä. Tämä oli tosi joo, hyvä. Taas kuvataan Vilmi. Joo, Vilmi. No niin, siinä on kuule irto käsi ja nyt ollaan taas Trash-videon kuvauspäivä. Paikalla siis kuvauspäivä on Ninja-jakson toinen kuvauspäivä sitten. Mikäs moneskos päivä nyt? 30. Joo, täällä on meillä ahkeria ninjoja on näköjään paikalla. Ja siinä valmistuu gore-efekti ja tosiaan ollaan kuvattu nyt niinku joukkokohtaukset tossa ja nyt kuvataan muutama tämmönen yksittäinen toimintakohtaus sitten tähän jännittävään traileriin, mikä tästä muodostuu laita, sitten. Laita no niin, siellä on Mikko meidän uhri. Joo. Ninja. Sega ninja. Ready to fight. Yes, they were ready to kill. And they were ready to die. Ready to die! Chaka ninja! All ready to kill, chaka ninja. Noni, hyvä. Ninja. Tämmöstä ninja tänään.